Jannen vastaan. Ota se Janne Niin. vastaan. Joo, vittu tää on hieno. Sit lähtee. Et kai sä hyppää tohon oikein. Joo. Oota, Mitä on? oota Janne, että Jarno pääsee asemeen, että se ottaa sut kiinni. Mä käyn hakemassa sun rinkan sieltä. Ei vittu tää on se. Tää on sitä jotain. Otatko kuvaa vai videoa, Janne? Video. Ei saatana. Tää on hölmöä Vähän. ja vaarallista. Noniin. Vero, mä kopistän ne kengät ja mene tänne jonnekin. Miltä se rinkka näyttää? Joo, hyvä. Joo, niin kantapäät edellä vaan. Joo joo. Ja, ei, hei! Et sä voi kuvaa sitä hyppyä. Kato kun en voi. Ei Janne, sä tulet hävittää se kameran. Se lähtee sun kädet. Here goes! Voi! Vittu! Sä meinasit mennä siitä! Saatana sekopää! Rinkkaalla potkista. Ei Päästä irti. Yeah! Vittu taas siis. Vittu mitä touhuu. Melkein lähti. Tuo mäkin on fiksuja.